Teillähän on keksitty jo totuudekin. Kyllä mä tuossa vähän olen miettinyt ekin päämyksi. Kyllä mulla on ihan selvä jo, että kannattaa, niin kuin Jasu kannattaa voittaa tässä. Mulla ei edes niin tehtävän mahdollisuutta vastata. No, mutta aloitetaan. Kamera käy. Joo. Ja se käy jo, jaha, okei. Ryhtiä vähän. Eli tässä on niin joululoma tulossa, mutta ennen sitä käydään läpi vähän noita pelejä. Viime viikolla ei ihan onnistunut niin kuin toissa viikolla. Niin osaatteko te avata hieman, mitä tässä on käynyt sitten majutavon jälkeen? Lähdetkö liikkeelle? No, jos sulla on vastaus. No ainakin itse tuntuu, että on niinku tosi vaiheelle mennyt tuossa, että on niinku vaikka viime tai tuossa HIFK:ssä peli oli hyviä pelejä ja sitten taas niinku tulee vähän niinku mahalasku sitten taas mitä viime viikolla oli, ja tuntuu, että se on vähän ollut koko kaudella sille, että on niinku tullut hyvä peli, niin sitten ei ole pystynyt pysyä sen jänne sitten niinku, ei ole kantanut sitten tarpeeksi eteenpäin, että sitten on tullut tappio taas sen jälkeen, että sillä niin kuin itsestä on tuntunut vähän, että tämä koko kausi on mennyt. Niin, ja kyllähän me sitä lähdetään niin kuin hakemaankin, että se ei olisi niin kuin näin, vaan se olisi, no totta kai täällä mahdollisimman ylhäällä halusi pysyä, mutta se ei olisi niin kuin täällä ylhäällä koko ajan, että totta kai aina silloin tällöin tulee tällaisia droppeja, mutta ei saisi olla mennä näin, se ei ole oikea tie. Sitten mä halusin keskustella tilastoista vähän. Tilastoista ylipäätään on. Onko tilastoilla merkitystä? Vai onko se yksi tilasto, se voitto vai tappio, joka merkitsee? Onko niillä, että kuinka monta pistettä, mikä on laukausprosentti ja niin edes? Vai onko siinä mitään merkitystä teille pelaajille? No ehkä se on tavallaan siinä arjessa aina sitten. Nytkin mennään seuraavaan peliin. Totta kai se on niin kuin ykkösasia aina se, että peli voitetaan ja se voitto tai tappio, se on niin kuin se tärkein ja joukkoina menestyä, mutta kyllähän se tietysti on myös fakta, että, niin kuin, että tavallaan niin kuin pelaajan uran kannalta, että jos on vaikka paljon pisteitä, niin kyllä se monesti on sitten niin kuin, se urakehityskin on erilainen kuin se, että jos sulla ei ole lainkaan pisteitä, että kyllä niin kuin tietyllä tavalla kyllä merkkaa ja onhan se niin kuin tavallaan se pelaajan niin kuin, vähän se CV. Ei välttämättä pisteet, mutta muutenkin tilastot ylipäätään, että kertoohan ne toisaalta sitten sitä pelistä, että miten sä niin kuin suoriudut siellä, mutta tietenkään niitäkään sitten kannata niin kuin ihan mustavalkoisesti tuijotella, että sieltä aina sitten löytyy taustalta erilaisia tekijöitä. Että. Joo, mennessä aika käsi kädessä, niin kuin, että hyvällä joukkueella niin on hyvät statsit ja sama niin kuin hyvällä pelaajalla kanssa niin kuin pitkässä juoksussa on niin kuin Hietsu tuossa vähän niin kuin sanon kanssa, että ei se yksittäinen peli, sehän voi vähän heitellä, niin. Mutta se sanotaan niin kuin, koko kausi, niin kyllä se selittää jotain tilastotiksella, se on vaan faktaa, mutta sitten toisaalta niin kuin voittaja tässä haetaan, että jos pitää hävitä hyvillä statseilla tai voittaa huonolla, niin autetaan kyllä aina voittaa sitten mieluummin. Vähän näissä taas te statseissa vielä. Teikäläinen on puolustaja, sä pelaat enimmäkseen hyökkäjän roolia, niin onko onko siinä mitään eroa, mitä te katsotte, tai mitä teille katsotaan, mitä tilastoja teet sieltä mongataan? No kyllähän se tietysti vähän pelaajaprofiilista, pelaajatyypistä, sun roolista riippuu, että varmasti jos oot niin kuin NS-tuloksen tekijän roolissa tulosyksikössä ylivoimalla, niin luonnollisesti ehkä silloin enemmän on niitä niin kuin pisteitä katsotaan ja näin poispäin, että sitten taas jos on enemmän on niinku rikkovaa roolia tai alivoimaa, niin sitten ehkä vähän niinku eri tilastoja sitten katsotaan sieltä pelistä niinku tarkemmin. Onko niin se tärkeää teille? Sitten tullaan takaisin siihen, että kyllä se niinku kertoo jostain se, että yksittäinen peli, sehän voi mennä ihan miten vaan, mutta sitten pitkässä juoksussa, että totta kai jos sä oot sanotaan, niin kuin Fiatso sanoi, että niissä ketjuissa, missä pitäisi tulla enemmän pisteitä, totta kai kaikkihan saa ja pitäisi tehdä pisteitä, mutta se, että pitäisi enemmän tehdä, niin totta kai, että kyllähän sen kertoo jotain. Sama sitten, jos sä oot sellaisessa ketjussa, missä pitäisi niin kuin osata puolustaa hyvin, niin siinäkin ne pisteet tai niin kuin tilastot kertoo sitten, että onko se onnistunut vai ei. Ja ehkä se on just, ei ole, niin kuin just se nyt, onko nyt 4 syöttöä vai 5 syöttöä vai 21 vai 22 blokkia, vaan enemmän semmoinen ehkä vähän niin kuin iso kuva, että missä suunnilleen niin kuin mennään, että se on ehkä enemmän, mitä se niin kuin antaa sitten sieltä ne tilastot.
yksi tilasto teikäläisiä tuli 500 liigaottelua tässä hiljattain täyteen, onneksi olkoon siitä. Kiitos. Sitten teikäläisillä on pikkuhiljaa tulossa 400 liigaottelua täyteen, en tiedä tuleeko yllätyksenä, mutta ensimmäinen vuodella tulee täyteen. Kyllä mä tiesin, että se tässä jossain vaiheessa alkaa lähestyä, että ihan tarkkoja lukuja en kyllä nyt muista ulkoa. Kuitenkin kummallakin pitkä ura liigassa takana, niin miten tämä kiekko on muuttunut tässä viimeisen tai viime vuosikymmenen aikana? Joo. No mä oon ollut mukana 2013-14 oli niin kuin eka kausi liigassa mulla ja tuntuu ainakin siltä, en mä tiedä onko se vaan, että mä oon sitten niin kuin, mä oon vanhempi kuin mitä mä olin silloin, mutta tuntuu kyllä, että se on niin kuin sillain pikkasen kyllä niin kuin muuttunut toi pelityyli ja vähän niin kuin minkälaisia pelaajia niin kuin haetaan ja mitkä niin kuin sopii tähän niin kuin tyyliin, millä pelataan nykypäivänä. Kyllä se on hieman muuttunut mun mielestä. No mikä se on nykypäivänä? No, mä olin varmaan, niin kuin tuli liigan mukaan just siinä vaiheessa, kun se oli vähän niin kuin muuttumassa niin kuin nopeampaan suuntaan ja haettiin vähän sellaisia liikkuvampia pelaajia. Totta kai ei siitä ikinä meillä ollut mitään haittaa, jos olet niin kuin osannut liikkua hyvin, mutta oli sen, fakta on se, että 20 vuotta sitten niin olihan pelaajat paljon isompia ja niin kuin, sillä tavalla mä en halua saada vahvempia, mutta no varmaan salilla ehkä vahvempia tietyissä liikkeissä, takakyykyssä ja niissä, mutta on se, sitä kauttahan se pelityyli kanssa on muuttunut vähän ja jääkiekko on muuttunut. Kyllä mäkin näkisin, että niinku toi, kyllä niinku luistelun merkitys on tässä niinku kasvanut ja varmasti kasvaa jatkossakin. Sitä tullaan niinku painottamaan enemmän ja ehkä just semmoinen niinku, ehkä semmoinen mielikuva semmoista niinku klassisesta jääkiekkoilijasta, että just nostaa kauheita rautoja salilla ja on niinku kauhean köntti, niin ehkä se menty semmoiseen enemmän niinku ehkä atleettisempaan tai miten se nyt voisi sanoa suuntaan, että ei ole ehkä niin semmoista massiivista enää, että just ehkä osittain myös sitten siihen luisteluunkin liittyy, että on kevyempi vähän, niin vauhdikkaampi sitten mennä tuolla kentälläkin. Että. Sitten siirrytään siitä tähän viikon, tämän viikon otteluihin. Mitä tässä on odotettavissa? Te lähdette Lahteen tänään. Joo, Lahteen lähdetään tänään ja kaksi voittoa lähdetään hakemaan, että ensin nyt lähdetään Lahteen ja sieltä ei parasta pöytään ja ei tässä nyt tässä vaiheessa mistään tässä nyt emme voida siihen vaikuttaa vielä, vaan se alkaa silloin huomenna keskiviikkona 6:30 alkaa peli, että silloinhan ja se prosessi ennen sitä, että me saadaan niin kuin ladattu itteemme siihen, että silloin oikeasti niin kuin parasta pöytään. Kyllä, että voittoa lähdetään niin hakemaan ja niin kuin, kyllähän tässä niin kuin katsoo sarjataulukkoa, niin tärkeitä pisteitä on jaossa, että nyt on vähän tämmöinen pidempi reissu, niin lähdetään hakemaan sitten sitä kautta niitä. Sitten vielä joulu odotellessa, niin onko siellä jouluvalmistelut valmiina? Aika lähe, joo, ei siinä. Kyllä mun täytyy tunnustaa, että lahjat on kyllä vielä ostamatta, että klassisesti viime tinkaan. Pukkihan tuo. Niin, kyllä. Niitä ostaa. Kyllä. Vähän pitää auttaa. Niin, ja jos haluaa, niin voi auttaa. Joo, mutta siirrytään tuohon meidän pinssipiilossa peliin. Muistatte säännöt? Tiedätte säännöt? Suurin piirtein. Jotakuinkin. Voidaan käydä läpi. No, käydään nopeasti läpi. Niin. Joo. Meni. Sä katsot. Okei, no niin. Oliko sinä pissi vai ei? Pitikö mun sanoa se? Tuossa ei ole pinssi on tässä. Jääkö? Joo, jää. Oli ihan varma.
No niin. Ja nyt mun pitäisi. Tai nyt mä avaan. Mä katson itse jo vaikka mehenkään. Ai, sä otit uuden taktiikan tähän. No niin. No onks sitä vai ei? Mä pitää hajuka, mä en tiedä. Ei vaihdeta. Se on tota... Niin, eli mun pitää nyt päättää se sitten kummalla se... Niin, täällä se on, täällä se on. Siitä katsomaan. Joo! Ei! Ei! Onko kaksi voittoa? Nyt on kaksi. Taitaa olla. 2-0. Eli? Eli totuus vai tehtävä? Totuus. Ah niin. Jos pitäisi sun jättää puhelimeen ainoastaan yksi sovellus, niin minkä sä jättäisit ja miksi? Ei se välttämättä niin vaikea ole. Siis WhatsApp jättäisi. Sen jättäisi. Kyllä, että mä saisin niinku ilmoittaa, että nyt mulla ei ole puhelinta. Se on juuri hyvä. Se oli itse asiassa tota... Joo. Joo. Ja olisi jopa aika kivaakin tota, elää hetken ilman puhelinta. Tiedätkö? Niin, tai pelkällä WhatsApp-sovelluksella. Niin, se on niinku... Ei tarvitsisi katsoa koko ajan. Mm. Tai sitten se voi olla, että menee siihen, että katsotaan koko ajan sitten, niin, kun joku laittaa viestin. Mutta ei, se olisi... Joo, sen mä jättäisin. Joo. No niin, kiitos siitä. Sulla on vielä yksi tehtävä. Sun pitää esittää yleisökysymys. Kyllä. Mistä aiheesta? Enkä mä saisi vielä niinku sen tota, heittää hiatsolle kuitenkin mun kysymyksen. Mä olin kanssa valmistanut yhden kysymyksen. Otatte vastaan, ei ole pakko vastata. Ei ole paha. No jos se ei ole paha, niin voin mästä. Okei. Okay. Koska sä Hiatu, sä oot ihan siis nöyrä, loistava ihminen, siis ihan niin kuin huippukaveri, sähän oot sellainen, kaikkihan tykkää susta. Ja, tota, ja mä tiedän, että tähän tulee ehkä sulle olemaan vaikeaa niin kuin myöntää, mutta jos otetaan vaikka niin kuin 10 pääliikettä salilla, se on kyykky, penkki, kaikki nämä, sanoisitko itse, että oot niin kuin joukkueen vahvin? Näissä 10, jos ottaa niinku keskiarvoa näissä 10. 10 liikkeet. Voitko niinku myöntää suurelle yleisölle, että oot joukkueen vahvin? Sun pitäisi olla rehellinen tässä nyt. On tuolla aika kovia, kyllä on näitä tuolla kovia, Sports Clubilla on kattonut. Niin... Joo, mutta täällä meidän joukkueessa, niin onko... En mä tiedä, kyllä sanoisin mä vaan. Kyllä mä lähellä varmaan joo, mutta... En mä ehkä ykköseksi. Kyllä se on. Hyvä. Yleisökysymyksenä on, että mitä joukkuetta vastaan Erik Riska teki liigauransa ensimmäisen maalin. Ja palkintona on Sportin kaulahuivi.